Suomalaisnuorten vointi on herättänyt huolta viime vuosina. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kouluterveyskyselyn mukaan monet lapsista ja nuorista ovat tyytyväisiä elämäänsä, mutta tyytyväisyys on vähentynyt viime vuosina. Ahdistuneisuus näyttää kasvavan iän myötä. Viime vuonna yli kolmasosa 8. ja 9. luokalla lukiossa tai ammatillisissa oppilaitoksissa opiskelevista tytöistä kertoi kokevansa terveydentilansa keskinkertaiseksi tai huonoksi. Pojista samaa raportoi vajaa viidennes. Helsingin yliopiston tuoreen tutkimuksen mukaan nuorten hyvinvointia ovat heikentäneet muun muassa lisääntyneet suorituspaineet koulussa. Jo me tutkittiin tämmöisiä 2000 syntyneitä, ja me itse yleensä tein aina pitkittäistutkimusta, ja me lähdettiin seuraamaan niitä silloin, kun ne oli 12-vuotiaita. Ja siinä, oikeastaan tutkittiin siitä, kun oli peruskoulun niin kuin 7. luokalla, ja sitten seurattiin siihen asti, onko sitä niin kuin siirtymään aikuisuuteen, eli lukion loppuun. Ja me havaittiin ensinnäkin, että me havaittiin, että oli 5 tämmöistä hyvin, tai onko sitä, täytyy sanoa kyllä valitettavasti pahoinvoinnin polkua tämän masennuksen ja kouluupumuksen suhteen. Eli me havaittiin, että se on pieni osa nuorista, noin 5%, oli semmoisia, joilla koko ajan ei ollut, ne olivat aikaan masentuneita tai niillä tavallaan oli hyvin pysyvää hyvinvointia koko tämän seurannan ajan. Ja sitten toinen 5% oli niitä, jotka voi koko ajan erittäin huonosti, että niillä oli koko ajan, jos puhutaan tämmöisestä kliinisesti tunnustettua masennusta, niin ne oli tavallaan koko ajan kliinisesti masentuneita koko tämän seurannan ajan. Mutta eli nämä on aika pienet ryhmät. Mutta se, mikä oli musta kiinnostavaa, että me havaittiin tosiaan sitten 3 muuta ryhmää ja kaikissa niissä tapahtui aika paljon muutoksia. Mutta valitettava tulos oli se, että yhdelläkään näillä 3 ryhmästä, joilla tapahtui muutoksia, niin meillä oli tämmöinen henkilöorientaatio, eli me pyrittiin löytämään erilaisia polkuja, niin yhdessäkään ei tapahtunut positiivista muutosta, vaan kaikissa näissä 3 ryhmässä tapahtui tämän masennuksen ja koulutuksen lisääntymistä. Eli jälleen havaittiin se pieni ryhmä, joka oli noin 5%, jolla lähti, jotka voi erittäin hyvin niin kuin 7. luokalla. Mutta siinä lähti niin kuin lineaarisesti koko ajan lisääntymään tämä masennus ja kouluupumus. Ja näillä oli hirveän tyypillistä se, että niillä oli hirveän vahva suoritusorientaatio. Eli niillä oli hirveän tärkeää, että ne suoriutuu ja erityisesti suoriutuu paremmin kuin muut. Eli siinä oli paljon tämmöistä sosiaalista vertailua. Ja tämä oli hyvin tyypillistä tytöille. Nuorten hyvinvointiin on vaikuttanut tietenkin myös koronapandemia, jonka aikana koulua käytiin ajoittain etänä ja jolloin sosiaalisia kontakteja rajoitettiin voimakkaasti. Poikkeusolot vaikuttivat eri tavoin eri nuoriin. Esimerkiksi jos puhutaan noista peruskoululaisista, niin siellä me tunnistettiin, että siellä oli hyvin paljon erilaisia polkuja. Eli varmaan yksi, mikä opittiin tästä pandemiasta, että kaikki nuoret ei ole enää samassa veneessä. Eli sieltä löytyy hyvin erilaisia polkuja ja löytyi myös niitä, joilla alkoi mennäkin paremmin. Eli se on tässä myöskin hirveän tärkeä tulos musta ymmärtää, että erityisesti mitä nuorempiin mentiin, vaikka tuossa peruskoulun tai oikeastaan siinä niin kuin just yläkoulun alussa ja siinä me löydettiin myöskin, että semmoinen 26% siinä vaiheessa ja sitten 16% siellä yläkoulun lopussa. Ne alkoi voida paremmin sen pandemian aikana. Toiset nuoret voivat siis paremmin etäkouluaikana, toiset kärsivät sosiaalisten kontaktien puutteesta. Koulun tulisi tietenkin olla turvallinen tila kaikille, mutta näin ei ole. Esimerkiksi seksuaali- ja sukupuolivähemmistöillä on muihin nuoriin verrattuna moninkertainen riski psyykkiselle pahoinvoinnille, ja kouluympäristöllä on siinä merkitystä. Aina kun puhutaan sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvien ihmisten mielenterveydestä, kannattaa mun mielestä muistaa se, että enemmistö sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvista nuorista voi kuitenkin hyvin. Siitä huolimatta, että enemmistö voi hyvin, niin jopa 30% tai 40% on jonkunnäköisiä mielenterveyden häiriöitä tai hankaluuksia. Nämä on useimmiten ahdistuneisuutta, vähintäänkin kohtalaista ahdistuneisuutta esimerkiksi, tai vaihtoehtoisesti vähintäänkin 2 viikkoa kestäneitä masennusjaksoja. Tärkeää on myös muistaa se, että verrattuna muihin nuoriin, sateenkaarinuorilla on vähintäänkin 2-kertainen tai jossain tapauksessa jopa 3-kertainen riski mielenterveyden vaikeuksiin kuin muilla nuorilla. Tämän lisäksi yksi ylimääräinen ryhmä on päihdehäiriöitä vaikeudet, joka on myös hyvin ymmärrettävää semmoisessa tilanteessa, jossa ihminen kokee paljon syrjintää ja ennakkoluuloja. Ja yksi tapa ratkaista tätä ongelmaa on toki päihteiden käyttö. Mutta näiden lisäksi yksi ehkä aliraportoitu tai huomioitu asia on itsemurhariski. Ja sateenkaarinuorilla on kohonnut itsemurhariski, mutta se riippuu myöskin ympäristöstä. Et mitä useammassa ympäristössä sateenkaarinuori tulee syrjityksi tai häntä ei kohdella asianmukaisesti, niin sen korkeammaksi itsemurhariski kasvaa. Esimerkiksi jos sateenkaarinuori voi huonosti vain koulussa,
niin itsemurhariski ei välttämättä kasva hirveän paljon. Mutta jos sekä koulu kohtelee nuorta huonosti, myöskin vaikka kaveripiiri ei ota huomioon, ei ole mitään turvallista yhteisöä missä olla, ja myöskin kotona häntä ei hyväksytä sellaisena kuin hän on, niin itsemurhariski moninkertaistuu tosi voimakkaasti. Tämä näkyy mun mielestä etenkin sukupuolivähemmistöillä. Kun on tutkittu sitä, että mikä tavallaan aiheuttaa sateenkaarinuorten mielenterveysongelmia, niin psykologiassa yleisin ajattelutapa on vähemmistöstressimalli. Ja jos puhutaan vähemmistöstressistä, niin jokaisella saattaa olla sille oma merkityksensä, mutta psykologiassa ollaan ajateltu siten, että syrjintäkokemukset, mitä ihminen joutuu kohtaamaan, saa aikaan sen, että ihmiset alkaa sit sitä myötä kiinnittää entistä enemmän huomiota ympäristöönsä, olemaan ylitarkkaavaisia ja ikään kuin suojelemaan itseensä siltä, että onko taas edessä tilanne, jossa minua ehkä syrjitään. Myöskin yhteiskunnan tasa-arvoiseksi tekeminen auttaa kaikkia. Jos katsotaan esimerkiksi dataa siitä, miten tasa-arvoinen avioliittolaki, joka tuli Yhdysvalloissa voimaan eri aikaan eri osavaltioissa, vaikutti ihmisiin, niin nähdään, että kauttaaltaan nuorten itsemurhariski väheni jonkin verran. Vaikka vaikutus oli suurin totta kai sateenkaarivähemmistöillä, niin jokaisten nuorten hyvinvointi parani siitä syystä, että yhteiskunta muuttui sallivammaksi ja tasa-arvoisemmaksi. Tärkeä ympäristö nuorille on myös sosiaalinen media. Digitaalisen median käytön ympärillä liikkuvassa keskustelussa on usein osoitettu huolta somen käytön vaikutuksista nuoriin. Mitä tutkimustieto kertoo somen käytön ja mielenterveyden yhteyksistä? Jos me puhutaan sosiaalisen median vaikutuksista nuorten mielenterveyteen, niin siinähän me tietysti oletetaan, että olisi joku syy-seuraussuhde, että sosiaalinen media jollain tavalla aiheuttaisi jotain mielenterveyteen liittyvää, joka niin kuin aika pystyttäisiin tunnistamaan ja ennustamaan. Mutta tämmöistä tietoahan meillä ei tällä hetkellä ole tällaisista niin kuin syy-seuraussuhteista tai vaikutuksista. Niitä on myös erittäin vaikea tutkia. Sen sijaan erilaisia yhteyksiä mielenterveyteen sosiaalisen median käytöllä on. Ja niin kuin ehkä ensimmäiseksi voi todeta, että mitään suurta ja dramaattista yhteyttä ei tutkimus pysty tunnistamaan, kun vaikka on niin kuin satojen tuhansien nuorten otoksilla tätä tehty, niin se keskimääräinen yhteys on hyvin pieni, niin pieni, että sillä ei uskota olevan niin kuin merkittävää vaikutusta noin niin kuin isossa kuvassa. Mutta se ei ole kuitenkaan ihan näin yksinkertainen se kokonaiskuva, mikä meillä tällä hetkellä on. Toisaalta me ollaan nähty tutkimuksista, että jos me tutkitaan sosiaalisen median käytön määrää, niin sen yhteys hyvinvointiin, vaikkapa masennuksen oireisiin, niin ei ole semmoinen suora, niin sanotusti lineaarinen, vaan se menee semmoisella väärinpäin käännetyn uun muotoisella käyrällä. Eli toisin sanoen, jos ei käytä ollenkaan tai hyvin vähän, tai jos käyttää sosiaalista mediaa hyvin paljon, niin se yhteys masennuksen oireisiin löytyy, kun taas sitten niillä, ketkä käyttää siltä väliltä sille niin sanotusti juuri sopivasti, niin tällaista yhteyttä ei sitten ole. Sosiaalisen median käytöllä on enimmäkseen myönteisiä vaikutuksia elämässä ja osa niistä varmasti valuu myös mielenterveyteen. Sosiaalinen mediahan niin kuin helpottaa arkea monelta osin. Siellä pidetään yhteyttä, sovitaan tapaamisia, toimitaan omien kiinnostuksen kohteiden ja harrastusten parissa. Eli se arkinen, ehkä vähemmän mediahuomiota saava osa sosiaalisen median käytöstä, niin on pääsääntöisesti positiivista. Kun me lähdetään miettimään näitä niin kuin haittoja, niin puhutaan aika niin kuin reuna-alueista kuitenkin. Jos on huolissaan sosiaalisen median käytöstä, omasta sosiaalisen median käytöstä, niin varmaan kannattaa tarkastella ensinnäkin sitä, että minkälaisia tunteita se oma sosiaalisen median käyttö herättää ja ehkä tehdä sellaisia pieniä omia henkilökohtaisia kokeita, että löytää niitä syy-seuraussuhteita, eli onko joku tietty sisältö, mikä aiheuttaa mahdollisesti negatiivisia tunteita, mitä jos sen jättääkin vähäksi aikaa pois, niin korjaantuuko tilanne. Jos tuntuu, että aikaa menee liikaa, niin on ehkä syytä miettiä, että no mitäpä muuta, olisiko jotain muuta, mitä oikeasti haluaisi tehdä sen sijaan ja tehdä sitten sitä. Eli siitä ei välttämättä kannata tehdä niin kuin elämää suurempaa kysymystä, vaan kokeilla, miten ne omat
omat tuntemukset siihen sosiaalisen median käyttöön liittyy ja rakentaa sitten sellaista sosiaalisen median niin kuin ympäristöä itselleen, mikä tuottaa enimmäkseen sitä iloa. Huolissaan kannattaa olla vasta sitten, jos huomaa, että ei pysty enää tekemään asialle mitään, jos omat keinot ei enää riitä, niin sitten ehkä kannattaa ottaa yhteys johonkin, joka mahdollisesti pystyy tarkastelemaan sitä asiaa vähän eri näkökulmasta ja mietitään sitten, mitä asialle tehdään. Mikäli huomaa voivansa huonosti, kannattaa hakea matalalla kynnyksellä ammattiapua tai vähintäänkin kertoa tilanteesta luotettavalle aikuiselle. Netissä löytyy hyödyllisiä sivustoja, joiden avulla kuka tahansa voi arvioida omaa vointiaan ja joista saa keskusteluapua. Mielenterveyden ongelmiin on nykyisin tarjolla tehokkaita hoitoja, kuten psykoterapiaa ja lääkitystä. Aiempina vuosikymmeninä mielenterveyden häiriöihin on liittynyt voimakasta häpeää, mutta asenteet ovat onneksi muuttumassa. Psykoterapiakeskus Vastaamon tietomurron jälkimainingeissa some täyttyi profiilikuvakehyksistä, joilla monet suomalaiset kertoivat käyneensä terapiassa. Vähemmän vakavia oireita ja vaikkapa somen aikaansaamaa levottomuutta on mahdollista lievittää itsekin esimerkiksi tietoisen läsnäolon avulla. Tutkimusten mukaan mindfulness saattaa lievittää masennuksen oireita ja stressiä ja parantaa elämänlaatua. Mindfulnessin käytöstä kouluissa on saatu hyviä tuloksia. Mindfulness tarkoittaa tietoista, hyväksyvää läsnäoloa. Eli siinä on ne kaksi elementtiä oikeastaan, että ollaan tietoisia siitä meidän nykyhetkestä, mutta samalla me suhtaudutaan siihen eri tavalla kuin ehkä normaalisti. Eli pyritään olemaan uteliaita, ystävällisiä, hyväksyviä sen meidän kokemuksen kanssa. Mindfulnessia, eli sitä tietoista läsnäoloa, voi kuka tahansa harjoittaa milloin tahansa. Se ei vaadi mitään välineitä, ei tarvitse myöskään olla mitään sellaista hiljasta tilaa, eikä tarvitse istua lattialla meditaatioasennossa. Eli ne on kaikki ehkä sellaisia mielikuvia, mitä meillä saattaa olla tämän tyyppisestä harjoittamisesta, mutta se ei ole ollenkaan tarpeellista. Me voidaan tehdä sitä keskellä koulupäivää, siellä luokassa, kaiken hälinän keskellä. Me voidaan tehdä vaikka tietoista kävelyä silloin, kun me tullaan kouluun. Me voidaan käyttää sitä kotona, että vaikka tehdään jotain meidän arjen askareita tosi tietoisesti tai syödään tietoisesti. Eli se voi olla osa meidän arkea, ne voi olla tosi pieniä, tosi lyhyitä, mutta samalla aika tehokkaita harjoituksia, jos me tehdään niitä säännöllisesti. Täytyy sanoa, että myös sillä sosiaalisella tuella, että jos me vaikka harjoitetaan sellaisessa ympäristössä, missä meidän ystävät harjoittaa, meidän luokka harjoittaa, meidän koulussa vaikka on joku mindfulness-kerho tai siihen suhtaudutaan tosi positiivisesti, niin sillä on myös niin kuin tosi myönteisiä vaikutuksia. Eli se ei tarvitse olla pelkästään sitä omaa harjoittamista, vaan myös semmoista niin kuin yhteisöllistä tekemistä. Puhuttiin nuorten mielenterveyden haasteista ja hyvinvoinnista sitten opiskelun, vähemmistöstressin, sosiaalisen median tai tietoisen läsnäolon näkökulmasta. Yksi asia korostuu toistuvasti. Ihminen on sosiaalinen olento. Tarvitsemme yhteenkuuluvuuden tunnetta, hyväksyntää ja vertaistukea sen sijaan, että vertaisimme itseämme toisiin. Meillähän on psykologinen tarve tämmöiseen yhteenkuuluvaisuuteen ja se on niin kuin hirvittävän tärkeä tekijä kaiken kaikkiaan, mutta nuoruudessaan korostuu yksi tärkein kehitystehtävä. Nuoruudessa on niin kuin luoda tätä sosiaalista verkostoa ja sosiaalista pääomaa ja oppia myöskin niitä yhteistyötaitoja, miten tullaan toisten kanssa toimeen ja neuvotellaan toisten kanssa. Jos se menee, niin sitten menee tavallaan paljon. Eli siinä selvästi havaitaan se, että koulu on todella tärkeä tekijä myöskin semmoisen yhteenkuuluvaisuuden kannalta ja myöskin tavallaan semmoinen, että koulu pitäisi olla semmoinen paikka, jossa kaikilla nuorilla on mahdollisuus niin kuin löytää oma itsensä, identiteettinsä ja tietää, että mitä haluaa elämässä ja saada kehittymään näitä sosioemotionaalisia taitoja. 10. lokakuuta vietetään kansainvälistä mielenterveyspäivää. Päivää on vietetty jo 30 vuotta ja sen tavoitteena on lisätä tietoisuutta mielenterveysongelmista sekä hyväksyntää niitä kohtaan. Juuri nyt on hyvä pysähtyä tarkkailemaan omaa sekä ympärillä olevien ihmisten hyvinvointia. Miten voisimme yhdessä rakentaa kouluyhteisöä, jossa kaikki voisivat paremmin? Voisitko sinä auttaa itseäsi tai koulukaveriasi jo tänään?